Tuus pelaa. Saa palottaa. No niin, saat aloittaa tuosta viivasta, sen pitää aloittaa sitten. Ihan mistä vaan tästä viivalta saat pelata sitten. Joo, hyvä. Ota toi. Aina se pitää kädessä aina muistaa pitää. Nyt mä avaan sitten täällä tuostakin. Alan täältä nurkasta. Sun vuoro. Mun ensimmäinen pussi tosta tehdä tuolta. En tehnytkään! Enemmän vauhtia vaan. Ei tuu mitään. Ja mitäs nyt? Hyvä, hyvä. Nyt pääsen pussittaa. Ota uusi. Se lähti huonosti, saat uuden, kun se lähti huonosti. Nyt kunnolla vaan pistet menee. Varat vaitte Tomi. Noni. Nyt vähän parempia sitten lyödä. Nyt pusitetaan taas toi pieni tosta pois. Alta, se tuli siihen. Tullaan tökkimään siihen. No en vaan sitä pussittanut. En pussittanut. Keskellä. Nyt pussitus on kova. No niin, ensimmäinen pussi lähtee tästä. Ottakaa sitä tarkkaan. Ei se mikään lähtee. Tämä meni ihan. Nää nuotat on vaikeita. Eikö se ole? Tästä vaan. Ei sekään lähtee mihinkään. Ei niin. Nyt lähtee. Oi, nyt lähtikin hyvin. Lähti. Hyvin. Nyt, nyt on kohdallaan. Entä jos ei olekaan? Ei ollut. Liian hidas. Sinne kolahti. Noni. Voi sua. Melkkaa. No
Panos? Ei, ei. Ei mihinkään vähän. Nyt lähti. No nyt ei vähän mihinkään. Kyllä se siitä. Mä en tää ikkoa sun paikkaa tuota. Ei. Enemmän vauhtia. Anna mulle vaan paikkaa. Sinne tipahtoon. Nyt melkein meni. Oi, se oli lähellä. Se oli pikkusen lähellä. Mitäs nyt sanotaan? Noin, ensimmäinen pussitus oli siellä. Ja ei mihinkään. Eka pussitus. Ja jatkuu vaan. Kohta se on tasa. No niin! Vielä reuna. Se oli piippuhyllyllä melkein. Se on melkein piippuhyllyllä oli. No kun se jättee näin reunaa. Se olisi piippuhyllyllä. Apua! Se olisi piippuhyllyllä vaan. Meikä ole. Hyvä. No nyt meni kaksi kerralla. Nyt ei mikään menny. No niin, se on jo 3-0. Hyvä, hyvä yritys, hyvä yritys vaan. Noin, sinne meni. No niin. Ei mennyt. Se meni. Jatkaa. Se meni. Jatkaa. Alettiin pelaa. Nyt ei mennyt mitään. Paljon se on? 2. Ja... siellä on 3. 3. Ja 1. 4-2. Johdossa ollaan. 2 pisteellä. Lisää meni. Ei. Ei tuu mitään.
No niin. Ei. Laitan taas yhtä tonne. Ja sinne. No. Menee, menee. Tiukasti menee. Aha. Kiitos. Eiku en peäkkä. Tosta mä vedän. Joo. Mä levitän noita enemmän. Joo. Tulee helpompaa kuin levittää niitä. Muista se. Siksi mä levitän, että tulee helpompaa. Joo. Joo. Hei. Ja reuna. Vei. Katsotaan meneekö 2000 suoraan. Seuraava kerran. Ja ei. Oho. No niin. Meikä sulla? Meni, meni. Aa. Nyt on liian helppo. Kyllä pussitus käy, kun homman osaa tekee päin. Noin. Ei kai ole liian keskeä noi pari. Ei. Vai? No? Ei ole liian keskellä, kun se on vaan kohdallaan. Tässä vaan. No niin, no niin, no niin. Sulla meni musta tänne. Noin. Miksi musta löit? Löin, mutta sä sait yhden takaisinkin. Mä laitoin siihen jo. Kun mä pussitin tänne, niin se tuli takaisin. Kiitti, nyt yritti. Noi! Yeah. Hyvä. Nyt tuli helpompi mulle. Noi! Vaikee. Ai. Mä otan helppoa paikkaa tohon. Ei. Ei mitään. No niin, jatkuu. Se on paha, tuolta saa pois. Toi, se lähti. No niin, nyt. Sinne lähti. Ei mitään. Noin. Kohta lähtee. Pussitukset vaan. Oi kun leviää, oi kun leviää. Näin tänne. No niin. Jatkuu. Meijääkö tulla vähän vaikeuksia? No niin. Siinä se on. Mulla oli niin hyvät paikat ja melkein.
Homman ryssin vain. Oli vain katko. Katas miten hyvän tohon sai suojana. Joo. Ja ei mitään. Ei, mutta kun se on nyt kohdallaan pussituksessa. Ui, se oli lähellä. Nyt se on vielä lähempänä. Nyt ei yksi yönti ja se on siellä. Ja ei mitään. Noin. Ja yksi pussitus ja sinne se menee. Nyt se on vielä lähempänä. Kovempi lyönti tonne. Noin. Ei, nyt tonne kovempi lyönti. Ai se on jo 4. Mitä väliä? Ei, mutta täytyy sitten hyvissä ajoin lykahtaa sitten pesullekin, jos sitten tässä näin. Ei. Niin, se on vuoro. No niin. Ja euna. Sinne. Sinne meni, että pätkähtiin. Eikä mennyt sinne. Sain sen pois siitä alta vaan. No, miten mä ton ryssin? Rymeni huonosti. Pois. Nyt se on tuolla taas, just. Tuhannen tähden paikkoja olisi ollut vaan. Ei sinne. Mä en tiedä, en mä sitä saa nyt sieltä vielä lyötyä. No? Ei jumpee. Moi, sun vuoro. Hei! Älä saa. Kiitoksia. Paitsi... punainen eessä. Se oli vahinko, että se lähti tollaan. Ei toi ollut tarkoitus toi. Laittaa se sinne. No niin, sun vuoro. Nyt sä joudut tosta lyömään näitä näin. Tosta viivata vaan. Noin. Älä levitä niitä sun nappejas. Mitä? Hää? Eikö sulla ole älyviä? Koska... ei jumala. Ei. Sulle kävi sama temppu. Kävi. Kyllä nyt kävi ohjelmaa. Hei, kato minkälaisen... mitä? Tuossa on sulla punainen pussitukseen. Sä voit sitä katsoa pussitukseen. Niin, näen. Niin. Tai sitten tuolla. Niin, toi on helpompi toi, kun tossa voi lukahtaa mustakin pussi. Niin, mutta siinä on sen kun laittaa siihen johonkin viivalle ja siitä sitten yrittää sen sijoita tonne. No sit toi on niin helppoa, että... Noniin.
ei oo. Ei oo nyt ihan ollutkaan niin. Niin helppo. Aha, ootko aina? Ei. Keskelle. Siihen niin. Noin, se meni siihen vaan. Seuraava väärä. Nyt vähän yli. No, voit pussittaa mitä pussittaa. Ui, se oli lähellä. Entäs tohon osuu? Muistatko? Noin. Se on siellä. Noni, sun vuoro. Hm. Oi, oi, oi. Nyt toi on helppoa. Juu. Mitä? Punainen on. Oma meni. Niin. Sun vuoro. Se lähti vahingossa, mä yritin tota sinne, noin, se meni sinne, ei voi mitään. Noniin, sun vuoro. Jeesasin sua, kun mä johdan kolmella, mulla on kolme enää. Ui, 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 mulla on kolme. Laitettavaa pussitusta, niin se on peli päättyy. Noniin. Sun vuoro. Hyvä. Mä hävisin tämän. Ihan selkeästi. Ai ai ai. Paitsi että ylä. Se meni keskelle. Ei tässä nyt vielä tipahtanut. Toi on vaikea saada tuolta pois. Mhm, niin. Vielä ei. No just, no niin. Siitä ei muuta kun pussittaa, sit lisää. Pussitusta vaan. Siitä lähtee. No just noin, hyvä. Mä otin nyt kaks paikkaa tuolta. Joo. Ei mitään. Liian hidas lyöntiin vaan. Noin, lisää pussimusta, kun se homma käy noin kätevästi. Ai ai ai. Lähellä oli. Tee noin läheltä, niin katsotaan, että... Ei mitään makua. Ellei sitten... Tota punaista koko ajan yritän. Ei ne mene! Sanonut, ettei ne mee. Ja sinne se tipahti. Voit ottaa siitä yhden tuohon. Ota tuolta. Laita se tuohon siihen keskelle. Noin. Jatkuu. Sait lisää nappuloita kentälle. Nyt sä sait. Niin yhden ottaa. Ja nyt meni. Joo, hän saa ottaa siitä yhden sieltä. Laittaa sen viereen siihen kaveriksi. Noin. Ja sun vuoro. Ei tää vaan päättynyt vielä. Noniin. Ei sinne. Noniin. Pamparelu pappa, miksu. Noin. Kuinka taas lisää kahvia. Oi, se meni sinne. Ja sitten sä sait kaveen sinne. Niin. Voi ihan. Noin. Sun vuoro. Ei kun. Niin minä tästä ammunkin kiekon. Tosta noin. Mulla meni musta.
Ja sulla meni muista. Noni, sä voit ottaa sitä kiekon keskelle. Siihen vaan. No, nyt jatkuu. Nyt on vaaran paikka. Mitä? Mitä sä teet? Pelaan. Noniin. Noniin. Nyt pysytään tosta kaksi kiekkoa, jos onnistutaan. Tai sitten ei onnistuta. Tai sitten ei onnistuta. Jos ei onnistuta. Noniin. Ja ei onnistuta. No? Plus sinus ei onnistu. Ja se varmasti onnistuu. Lisää. Ei sinne. Ei se pussitus mennytkään. Nuokan kautta. Joo, jatkuu. Saat jatkaa. Kohta kaikki on tuo pussista. Jatkuu sieltä vaan. Älä tiputa niitä. Miks vedin omani? No en tiedä. Meni. No kun se oli just siinä tiellä. No niin, mitä? No niin, jatkuu. Se oli pahasti siellä tullut sinne, no niin. Ei mennyt. Silti se on hyvä paikka. No niin. Vieläkö se on hyvä paikka? On. Voimaa enemmän. Taas oma apua. Miks mä löydän omia? Miks mä löydän omia? Ei. Noin kun on vielä herkusti ne omatkin edessä. Tarjoiden omia sinne. Noin. Noin. Hyvä, nyt se oli se punainenkin. Niin kuin piti. Jatkuu. Ja se on enää kahdesta kiekosta kiinni, peli päättyy. En tiedä. Yksi. Ja viimeinen, niin se peli päättyy. Jännistys tiivistyy, miten tässä käy. No sä ihan teet mustan samalla. Ja yli. Menin tähän liian täysiä, mutta ei se mitään. Olisi voinut vähän hiljempaa ottaa, mutta mä olin niin paljon kuin lähtee. Ei. Ja nyt se on täällä päässä. Ei tule mitään. Mä vetän noita leveille.
No! Omalleko vedää? Se on pakko ottaa toi pois tuolta, ei sitä muuten saa kun kimmokkeen kanssa. Se pitää kimmotella sieltä nyt pois, kun mä sen sinne töitä. No? Mä sitä en kimmota sieltä aina. Kokee itse. Niin pitää, niin pitää. Sä sen sinne löit, niin sä kimmotatkin. Joo joo, mä otan sieltä. Niin otan. Tai jos, sitä ei, jos ei käy semmonen tilanne, että jompikumpi sen ottaa pois sieltä. Sieltä kiekko keskelle vaan. Noin. Sieltä se nousi kaveri. Noni. Miksi sä... Noniin. Miksi kokeilet koko ajan tuota mustaa? Kota yritän ottaa pois. Noniin. Pian noikin tippuu tuot. Noin, osuin, mutta ei tapahtu mitään. No niin, katsos miten helppoa on nyt alkaa tulla tonne. Ja ei. No niin, jatkuu. Kato, mä otan tonne paikkaa koko ajan. No niin. Meinaa tipahtaa kohta. Mä omia laitaa. Jatkuu. Mä heitän tonne. Saadaan noit sun... Mitä? Ota se sieltä. Miksi? Mä heitän tota ylös koko ajan, et se liukahtais taas. No. Nyt se tuli pois, no niin, jatkuu. Oho! Mitä? Persiljaa. Mitä persiljaa? Voi. Noin, se meni sinne. Se meni pois. Voi persiljaa. Sitten toi yksi vielä. Noniin. Kohta se liikahtaa ja se on tehty. Viivalla menee. Osuu, mutta ei mee. Ratkaisua. No, mä tungen sitä enemmän. Ei! Mikä sulla on? Se pitää himmattaa pois sieltä. Oho! Nyt on lähellä. Oho, taas tuli se helppo paikka. Taas tuli se helppo paikka, minkä näytit viimeksi mulle. Joo. Ei jumala. Oho. Miksuu? Jääkö keskelle. Kuinka otti siitä ja tästä vain. Eikä mitään.
Ei mitään. Nyt vieläkin se on lähempänä. Nyt mä tiedän, ei. Yön seuraavana. Joo. Nyt täytyy olla varovainen sinne. Se oli hyvä. Tipa. No. Niin. Sun vuoro lyödä. Okei. Okay. Niin, jatkuu. Ota. No niin, jatkuu. Joo, saat jatkaa. Saat jatkaa.